Jee! Varmaan Ville on järjestetty. 3 ekaa on valittu. Tää on rankkarit meneillään. Kolmas vai minuutti, joo. Mä oon toinen ja Levi on ensimmäinen. How many shoot? I will shoot. No, you won't shoot. I will shoot. No, you're fourth if we have four. Because we decided already before the tournament. Levi's first, then me, and then Eero. And then you're fourth. Three guys. Come on, Muta. We decided this before. Hei, nyt menee! Hyvä! Oi! Oi, helvetti! Mä uudin sitä. Eikö sä oot jumala? Muta, you have your chance. Eka ihan hiljaa. Vittu, et tuu filmaa. Sama Levi. Niin, ei tullut voitoa. Just se. Ai! Ei vai mitään. Tasoissa. Ei ylös! Ei ylös! Näis maahan! Mitä tapahtuu teholla? Koetaan saada hei yhteisvoimia ainakin yksi sisään, please. Nyt menee Ville. Ei oo Aivan legendaarista settiä. numero 16 Salli ampumassa rankkariin. Nyt tulee! Jee! Hyvä Ville! Paineet alkaa näkyä täällä Keparon kuumio. Ylihän toi jatkaa. Kärrypyörä. Tänne Eero! Ei mitään isompaa. Yes! Vittu jää! Ajaa perseestä. Niin perseestä. Miksi? This not supposed to be. Oisit tehnyt maalin perkele. No ansaittiin voitto. Ne oli paljon parempi. Pilkut on niin epäoikein. Mikä tää tilanne on? Nää on nyt äkkikuolema. Tasa. Ei 3-2 meidän Ai nyt on jo äkkikuolema. Onko tää 5? Ei 3. No niin. Ei tää äkkikuolema. Right side. Was that Ville, me asioiden edellä. Mä luulin, että se oli 3. Ai se oli... Ei Leevi tehnyt. Ai se mitä nyt? Olis tää 5? Tää on varas 3 tää jo niin. Mä luulin, että se oli 3. Ei, mutta se on nojalla. Joo! No, paikkasi. Hieno torjunta. Ei ollut ihan samanlaista painetta kuin se on Championship-liigan rankkareissa. Me hävittiin väärä matsi, pahasti väärä matsi. No turha sitä nyt enää on mussutella. Joo, se on ihan päin vittua se koko juttu, että me hävittiin. Ei huomenna kahvipöytäkeskustelussa just. Siis musta meidän pitää pitää palaveria ja puhua vähän, Ei oo mitään puhuttavaa. kenet erotetaan ja Manageri vapautetaan virasta. Siis mä jatkan, jos mä voin olla puolustaja vielä. Let's move. Otetaan toi Ville tosta messiä mennä. Pian 40 minaa junan lähtee. Jouko ja Ville. 40 minä oikeesti. 22.47 menee juna. Ai 47 vielä enemmän, fuck you.
Ei kun niin ostaa tuolla. Mikä? Paljon se kello on? 22.41. Ei kauan. Vajaa